Moro. Nyt on menossa hakemaan työkallua, mitä on haaveillut vuosien ajan jo. Ei ole aikaisemmin oikein ollut tiloja, missä semmoista työkallua säilyttäisi tai käyttäisi. Eli metallisorvi. Meillä on ollut semmoinen haaveena jo pitkä aikaa ja opetella semmoisen käyttö. En ole metallisorvia käyttänyt oikeastaan ikinä, mutta olen aina halunnut oppia sen taidon. Tuossa haaveilin, että hallin hommasin semmoisen kiinalaisen pöytäsorvin. Et se riittäisi varmasti noihin monneen noihin omiin projekteihin, mitä tarvitsee. Mutta nyt kävi vähän eri tavalla. Tutun kautta tuli tieto, että olisi tuommoinen vähän isompi sorvi nyt tarjolla. Ja en ole siis itse sorvi vielä nähnyt. Enkä tiedä mallistakaan vielä yhtä mitään. Että navetassa se ilmeisesti on. Ja sen verran iso, että sitä ei ihmisvoimin liikutella. Me ollaan tuon kuorma-auton nosturilla tulossa sinne paikan päälle, millä se pitäisi sieltä saada kyyttiä kuljetettuun tuonne omaan halliin ja sieltä saada sitä halliin vielä jollakin tavalla sisälle se. Me tuossa paikan jo raivasin jo tuosta hallista vähän törkynurkkaa pois, että aikaisemmin haaveilin tähän semmoista pöytä kautta säilytysratkaisua tähän seinän viereen. Mutta se nyt joutuu hylkkäämään ja miettimättä muuta ratkaisua, että epäilen, että tämä tila täyttymään aika lailla tästä yhdestä työkalusta nyt. Osa tavaroista piti jo siirtää ulkosäilytykseen, kun ei kaikki materiaali enää mahu sisällä. Alakkalla lattiat täynnä. Joo, mennään katsomaan tästä, että minkälainen kapistus sitä tuli hommattu ja saadaanko se siirretty tuonne omiin tiloihin. Ihan jännittää. No niin, nyt on saatu sorvi kyyttiin. Kyllä se siellä ihan perimmäisessä nurkassa oli totta kai. Joutui vähän roklalla ja rautakangella ja puupalikolla avittamaan ja sitten lopulta sai tuolla nosturilla sen niinku veto sille. Siinä oli yksi toloppa, mikä piti kiertää, niin vähän aiheutti ongelmaa, mutta nyt on sorvi kuormaton kyyvissä ja se lähtee tuomaan sitä meidän hallille päin, niin pitää saa siellä sitten purkka kyyvistä pois. Siellä on onneksi vähän lyhyempi matka ovesta tuossa sisällä. Toivottavasti menee vähän sutjakamma. Siinäpä se sorvi nyt leppää. Melekkä jo omalla paikalla. Vielä on puitten päällä tuossa, niin pitää vähän kierrellä ympäri ja putsella. Siirtää sitten tuolla roklalla lähemmäs seinää. Aika pitkä se on. Just mahtuu tuohon tuo katkaisusaha toivottavasti. Paljon väli tuossa maksimisorvaksi. Kyllä se on aika pitkä, sopi tehdä kyllä. Joo, katsottahan mitä sitä tuli hommattu. Elikkä tää on Algol Helsinki tuonti. Malli on C45 ja vuosimalli taitaa olla 1955. Joku jos on tämmöisellä sorvannut tai tietää tästä jotta, niin laittakaa kommentti. Minä olen itse asiassa en ole tosissaan ikinä sorvannut elämässäni mitään. Tuossa taitaa olla nuo kierrettentekotaulukot ilmeisesti. Ja tiellä ylhäällä on sitten aika huonosti näkyy, mutta tuossa on nuo kierroksen säätötaulukko. Näistä säädöistä ei ole tietoa kyllä vielä. Ja varmaan vähän öljytä tällä jo vuosi ilmeisesti sorvattu ja tää on siellä kylmässä navetassa ollut
Kyllä nämä nyt niinku liikkuu vielä, että ei se nyt ole ihan jumis. Tää on vähän jäykähkö tämä, mutta tämmönen peli tämä. Rupen vaan halokkiin kohta syntymään, kunhan teen huollon ja vähän tutustun tuohon laitteeseen. Tai jotta yksinkertaista sorvata alakku. Mukana tuli tuo poranterä istukka. Ja sitten on ihan tämmönen, mikä tää oikealta nimeltä onkka tuohon, että sopi tukket ton toisen päin. Tuossa on avain. Teriä laatikossa. Ja täällä oli vielä ihan tämmönen tämmönenkin työkalu. Se on ilmeisesti eri kulmassa tuo Mitsubishi. Tää voi olla ihan laadukas kyllä. Tämmönen työkalu tuli. Tätä on pitkä jo haaveillut sorvista. Ja ei tullut pöytämalli, tuli pikkusen isompi. Joo, pitää vähän ehtiä netistä tuohon tietoon tuosta mallilla. Ja jos löytyisi vaikka ohjekirja, niin olisi aika kova. No niin, tässä on sorvista kaivettu tieto nyt netistä ja tää on merkiltään tos. Malli on C45. Eli tuo alkoholi mitä näytin, niin se on maahantuoja ollut tässä. Ja yritin kaivaa tähän nyt mahdollisimman paljon tietoa tuolta netistä. Se osoittautui yllättävän haasteelliseksi. Eli muutamalta masinistipalstalta löytyi muutama kommentti, että jollakin on tämmönen. Tai olivat just hommannut niissä kirjoituksissaan. Esimerkiksi YouTubesta ei löytynyt yhtä videoa. Ja sitten tsekkiläiseltä foorumilta löytyi muutama keskustelupalsta, missä oli sitten kuvia jonkun verran. Ja sieltä sain kaivettu sitten nuo alkuperäiset ohjekirjat, mistä niin kun näki jo perustiedot ja vähän käytöstä sun muuta. Ja se ei tietysti ollut suomeksi eikä edes englanniksi, vaan semmoisella kielellä, mistä ei ymmärrä mitään. Ei levyys näppäimistä sitä kaikkia noita kirjaimia. Mutta me se nyt tähän kuitenkin suomensin itselleni Google Translatorilla suoraan. Niin tässä on kuitenkin nämä perustiedot jo. Eli kärkiväli tässä versiossa on 2 metriä ja paino on noin 1730 kiloa. Et aika iso. Tässä on ihan hauskoja nämä käännökset. Tässä voi muutaman lukke, kun tässä näitä komponentteja käyvä. Niin se on sängyn ohjaimen suojakansi esimerkiksi. En ole nyt ihan varma, mikä se näistä on. Sitten on tämä hyvä, tämä turvaäiti hevonen. Niin ihan nyt ei heti sano, että mikä se näistä on, mutta kyllä et varmasti niin kuin hevossa, niin joku viittaa täällä. Femenin kansi, en tiedä. Pieni kulho. Mutta kyllä tällä sitten on niin kuin osa ihan järkevästikin sanottu. Veikkaan, että tästä kumminkin, kun tässä on sitten hyvät kuvat tässä, missä on sitten selitetty tuo numeroitu, että mihin niin kuin tässä viitataan. Esimerkiksi tuossa, niin siinä on kumminkin numeroitu aika hyvin, niin kyllä sitten pääsee perille tällä käännöksellä varmasti jo, että mitä osaa siinä tarkoitetta ja mitä sillä voi tehdä. Voin laittaa tuohon videon loppuun kuvat tästä minun suomennoksesta, jos joku sattuu tähän C45 tarvimaan ohjekirja. Ja se kanssa tuossa selvisi, että tämä ihan orkisversio on ollut vain 420 kierrosta tässä karassa maksimissaan. Ja sitten on lisämaksusta saanut tähän tämän lisävaihteiston, millä sopi 710 kierrosta, mikä tässä onneksi on. Että on edes sen verran tarjolla täällä. Tuossa yritin selvitellä vähän, minkälaista öljyä tänne menee. Siinä tuossa ohjekirjassa oli kyllä selitetty kevyt laakeriöljy, 1-2-4, kun siinä oli. Ja oli viskositeettikin sanottu sillä eri kohdassa. Se oli 2,5-3 astetta E oli se merkintä. Eli en tiedä, mitä sen aikuisia viskositeettiyksiköitä se on, eikä tiennyt tuossa paikallinen öljy erikoisliikekkä, niin siinä sitten
tuumalti ja päädyttiin tuommoisen koneteollisuudessa käytettyyn niin kuin vaihteistoöljyyn. 150 siinä oli se viskositeetti. Se taisi olla tepoliöljy, mutta vastaavan tuo Shellin omalla 150. Se on niin kuin tänne vaihteistoon. Ja sitten nämä kaikki muut mitä tässä niin kuin on, niin ne on tuolla, mitä siinä ohjekirjassa oli, että se on johdeöljyllä käytetty. Se on ollut vähän jäykempää öljyä ihan vaan voideltu käsin tuohon. Meillä on ihan varma, tässä oli joissakin ilmeisesti tämmöisiä täyttöreikiä tuolle öljylle. Tää lukee se manuaali vielä ajatuksen kanssa ja katsoa kuvia, niin näkee siitä öljyttävät kohdat sitten. Ajattelin, että ennen kuin tätä laitan päälle, niin on sähköt pitää vähän pääpuolisesti ainakin katsoa ja mittailla ja vaihan tuon vaihteiston öljyt. Ja sitten putsan nuo johteet, varmaan löpöllä putsailen tuossa ne ja en vielä sitä johdeöljyä saanut tuossa, se oli niin isossa astiossa, että ei huvittanut 20 litraa ostaa vielä. Ja pitää alkuun vaikka hydrauliikkaöljy laittaa, että nyt on joku öljy siinä pinnassa, ettei ruostu. Ja tää on vielä puitten päällä tällä hetkellä, että pitää käydä läpi tää tässä ympärillä ja siirtää sitten tuonne seinän viereen ja hakkee se sitten niinku tasapainoon, eli saadaan mahdollisimman tasaiseksi se tuota lattiaa vasten ja tallata se siihen niinku hyvin, ennen kuin sitä rupeaa vaan pyörittämään. Joo, ja tässä oli sitten tämä kaukalo, mikä tullut tuohon niinku jalkojen väliin, että siihen niinku suuri osa metallitöhnästä tippuu jo tuohon. Tää tuokin putsaa tuossa. Ja tässä on ollut ilmeisesti lisävarustena. Täällä on alhaalla tämä niinku jalassa säiliö. Eli täällä on ollut leikkuuneste ja siellä on ollut pumppu. Että se on niinku saatu tänne työkalulle niinku leikkuuneste ja se on sitten valunut tuohon samaan kaukalle ja siitä takaisin tuonne säiliöön. Sitä ei tässä yksilössä ollut. Ja tähän vähän kierretalukkokin perehyin. Niin tässä on harmillisesti tuumainen tuo johtoruuvi. Niin nämä milliset kierrätet pitää tehdä rattata vaihtamalla. Eli siellä on täällä, niin kuin nämä rattat. Ja näitä vaihtamalla saa sitten tuon millisen nousun tehtyä. Mutta siinä harmillisesti ei ainakaan vielä tullut mukana niitä rattaita. Niitä ei siinä niin kuin ihan sorvin vieressä näkynyt missään, että laitoimme viestiä, että jos ne siivoaa sitä paikkaa ja tulee kasarattata vastaan, niin jos ne saa sitten mukaan tähän, että nuo voi olla vähän hankala löytää muuta. Joo, pitää ruveta seuraavaksi tätä vähän putsailemaan ja nuo öljyt vaihtamaan. Päästään lähemmäs ensi käyttöön.
No niin, nyt on sorvi putsattu lopullisesti. Ja on tuolla tuo, ja on tuo kaukalokit tuonne laitettu. Siitä otin kaikki edelliset töryt pois ja nostin paikalle. Kuten huomata saatta, niin siellä jo vähän on lastua tehty. Uutta lastua tässä vähän testannut vähän sorvata. Ja tuommoista ainesputkea on pikkupätkä, niin sitä on tuossa sorvailu. Ja tässä tuli mukana näitä kolmioteriä. Ja ihan ne on pätevä olosia ollut. Ei ole tietysti minkäänlaista vertailupohjia, mutta kun siihen nähdään, että ekan kerran sorva, niin ihan tämä on sinällään siisti pinta. Sisäpuolinen ei ihan niin hieno ole. Kävin hakemassa tämmöisen sisäpuolen terän ja laitoin nuo samat terät siihen. Siellä on vähän jälkeä. Toisella puolella tuli vähän semmoista, siellä lähti vähän jyrisemmän, josta antoi ilmeisesti. Oli liian pitkällä joko tuo terä tai väliä joka paikassa, niin se vähän rupesi sille niin kuin tärisyttämään. Joo, sorvaksen makku on päästy ja vähän se ääntä pitää tuolla tuo laakeri peräpäässä. Varmaan tämä laakeri. Tuossa lämpökameralla kahan, kun sorvasin muutaman tunnin, niin isommalla nopeudella se pysyy vielä ihan järkevissä 3-5 lämpötilassa. Mutta sitten kun laittoi tuon toiseksi nopeamman vaihteen, mikä ei pysy päällä ilman, että pidet käillä koko ajan, niin sitten se rupesi vähän lämpenemään enemmän. Voidaan käydä läpi nuo vaihteet, miltä ne kuulostaa. Siinä vähän huonosti näkyy nuo vivuasennot. Tuo vipu, kun on täällä vasemmalla, niin se on hittampi puoli. Ja sitten kun se on täällä oikealla, niin se on nopeampi puoli. 28 minimiä, 710 on ison. Nyt käydään läpi tuossa, miltä se kuulostaa. Nyt on hittain vai? Tän toiseksi hittain. Tää on huomattavasti hiljaisempi. Seuraava. Sitten hittan puolen noppein 112 kierrosta. Sitten lähettää alusta. Alusta nopea puoli. Jo vähän jyrissee. Mennään tuonne 4.50 ja tämä ei mennä pyssy päällä itseksi iän tämä vaihe. Siinä on vähän jo ääntä. Ja sitten noppein. Semmoset vaihteet. Täällä vähän tää nitissä tää perälaakeri. Purin nyt tämän perälaakerin tästä pois, kun se piti ääntä, niin tää ilmeisesti ei saakka voitellua tuolta sisältä. Eli siellä on tämmönen laakeri,
Ja sitten ulkopuolella tämmönen niinku vastakuppi, missä on ura ja kaksi isoa mutteria, millä se tiukattaa. Niin. Tää piti sen verran ikävää ääntä. Tällähän pitäisi varmaan olla vähän rasvaa tota apuna. Pitää putsata ja laittaa vähän jotakin sinne, ettei ihan kuivana pyyri. Tehdään tuohon pikkusen niin tota. Vähän pitkää lastu. Kyllä se hyvin leikkaa. Siisti pinta sitä tulee. Tässä oli nyt kierroksia se maksimi 710. Ja tuo toiseksi hittämällä oli tuo automaattisyötte. Kyllä et on ihan varma mitä nää niinku 0.062. Tai onko tämä nyt tuumia vai mitä se on, mutta niin kuin toiseksi sitten mulla oli tuossa tuo muuten leikkaa hyvin, mutta kun ei katke tuo lastu, niin tulee tuosta pitkä, niin tämä välillä aina pysäyttää manuaalisti, sitten jäpi heti jälki, mutta joo, sorvata pystyy. En ole vielä tosiaan joku parina iltana sorvannut tuota samaa palikkaa ja vähän testellyt näitä leikkuusyvyyksiä ja vauhteja ja yrittänyt päästä aina tavoitemittaan niin kuin kuvitteelliseen ja katsoa onnistuuko. Toistaiseksi on ollut kaikista väliä. Kävin piiltämästä tämmöisen digitaalisen mauserin hakemassa. Et vähän mukavampi katsoa kuin tuosta perinteisestä. Tosi tarkkana saa olla kyllä tuossa mittamisessa, että se on varmasti suorassa. Jotenkin tuossa varsinkin sorvissa, kun käyt mittaamassa ja sitten verhos, että se on pöydällä pystyssä, niin itsellä tulee jo heti pikkusen, se varmaan jäpi vähän vinnon tuo. Ja ehkä pikkusen tekee niin kuin kartionmaista tästä kappallesta. Tuosta mitataan vikselle, että täällä näyttää 54.13. Ja tuossa näyttää 54.06, 5408 ja
5414, eli noin, miten sitä tulee, 0,06 milliä, jos niinku isompi täältä. Et tässäkään ei ole kuitenkaan matkaa kuin reilu 5 senttiä, että se pikkusen niinku meinaa kartioissa ehkä tehdä. En tiedä, onko ne sitten nämä laakerit tuolla vai eikö tässä nyt ole kaikki vielä ihan linjassa. Että melkein käydä korkokoneita, katso sillä huvikseen tuo jalat, että se on niin kuin varmasti tuo jalusta nyt suorassa. Ja tämä kelekka pitää katsoa, onko tässä mitä säätöä. Tässä on pieni semmoinen klapi tuolta, kun painaa ja nostaa, niin se on pikkuinen. Niin se tulee mittakellon, kun laittaa tuohon, niin 0,2 milliä heittää se mittakello jo siinä. Että nämä johteet on aika rujon näköiset kyllä, että ei nämä niinku suorat ole. Eikä et voi olettaakaan tämän ikäiseltä ja tämän hintaiselta sorvelta, että siihen en valita. Nyt pitää yrittää saada kuitenkin mahdollisimman tarkaksi ja sitten mennä sille, sorvata sen mukaan. Mutta tämmöinen kalustopäivitys halli. Mukavaa ollut päästä kyllä niinku sorvamaan ja on älyttömästi uutta asiaa, mitä oppii tässä. Ja oppii koko ajan, kun tekee, ja silleen jos tässä huviksen vaan sorvelee, ettei sopi vähän semmoista makua ja aina mitata ja yrittää ottaa vaikka tietyn verran pois ja sorvata ja taas katsoa, että onnistuko siinä. Ja varmaan pitäisi noita teriäkin jotakin. Näitä on vielä 7 tässä uutta paketissa ja näissä on niinku 6 nurkkaa per terä. Että on näitä jonkun verran. Tuossa sisäsorvauksessa siinä on melkein yksi tuommoinen terä jo mennytkin. En tiedä, onko se vähän tuo, pitäisikö sitä vähän tuota korkeutta säättää alemmas. Tässä on näillä tämmöisillä metallilätkillä passattu tuohon mahdollisimman lähelle keskelle pyörimispistettä. En tiedä, mikä tässä, kun puuttuu tuo johde tästä välistä. Me laitoin tuohon tuommoiseen kierretangon pätkä, että se stoppaa tänne, koska sitä saattoi muuten kelata tuon, niin se tippui jo rulla pois tuolta alhaalta, niin se jäi pyörimään tyhjä, piti enää tönästä sitten, ja että se imi. Laitoin nyt tuon tuohon, että se ei vahingossa ainakaan aja liian pitkälle. Mutta joo, tätä varmasti tullaan tuossa kuormeessakin vähän käyttämään siihen kaikenlaista holokkia, tappia varmasti tarvivaa, niin nyt on vaihtoehto, jos päästään sopiviin toleransseihin tällä, niin tehdään itse täällä vähän niitä. Se on ainakin tarkoitus. Mut kommentoi alle, jos olet tämmöisellä sorvilla tehnyt joskus. Ihan mielenkiintoista olisi kuulla vähän muiden kokemuksia tämmöisestä. Itsellä ei ole oikein vertailupohja, kun on ensimmäinen sorvi, millä on sorvannut. Ja muitakin sorvausvinkkejä voi antaa, esimerkiksi teriä mitä olette käyttänyt, noita vaikka edullisempia kitteriä, niin välttäisi tähän aloitukseen ihan hyvin, niin ei tule hajotettu mitään kallit. Sitä me tuossa vähän mietin, kun nämä on 0,8 nirkonilla, niin että olisiko nelonen hyvä sitten tuohon viimeiseen pinttään, kun ei varmasti vielä osu semmoisella isolla leikkauksella halkaisijat kohdalle, niin sitten voisi semmoisen pienen ottaa sitä, että tulisi vielä hyvää jälki. Tuolla huomasi, että ainakin sisäpuolella, kun yritti ottaa sitä vähän pienempää, niin se ei tullut niin siisti jälki, mitä vähän isommalla sorvauksella kerralla. Laittakaa kaikki kommentteja, mitä mieleen tulee, mitä kannattaisi ottaa huomioon ja muuta mahdollista aiheeseen liittyvää. Otan ihan, tässä nyt opiskellaan ankarasti kaikki, niin kaikki mahdollinen tieto on tervetullut. Eipä siinä, me jatkan taas sorvailu tässä sopivasti perjantai-ilta, niin mikä sen parempi kuin sorvi ääressä. Katsotaan taas seuraavalla videolla. Moro!